Ja Joksa, Ottopojat-bändistä, nyt te olette sitten tässä. Ja kohta kuullaan ensimmäinen biisi Irvinin tuotantoa tänään perjantaina. Mikä on eka biisi, mikä kuullaan? Si. Joo. Miksi juuri? Tämä avauskappale on yleensä aina se tärkein. Miksi joo, tämä siinä on sen verran tuoreutta. Me eilen treenattiin se vasta ensimmäistä kertaa, että se tuntui siinä mielessä mukavalta, että siinä on semmoista tuoretta siinä biisissä. Joku kolahtaa sinne. Joo, iloinen meininki. Reipas ralli. Niin, instrumentit voitaisiin käydä muuten myös läpi. Nehän kuullaankin tietysti kohta, mutta ne on hyvä esitellä. Kettusen pitää soittaa perkussioita, Holopaisen Urkki soittaa rumpuja, Jaatisen Mika kitaraa, Auvisen Mika bassoa, Jere Venäläinen koskettimissa. Eikös siinä nyt? Silloin kun Irvin vielä oli meidän keskuudessamme, tekikö hän saman tyyppisellä siis kokoonpanolla? Oliko samat soittimet Irvinin keikolla mukaan? En usko, ainakaan loppuvaiheessa ei ollut. En tiedä sitten 70-luvulla tekikö se isolla bändillä. Tietoa ei ole. Kuunnellaanpas yksi jutska tästä Irvinin haastattelusta, minkä aikanaan Pekka Junkkari 80-luvun puolella tehnyt. Tekisit sä muuten, niin kun saatellaan lääketasilla ajatuksella, niin tekisit sä Antti Hammarbergina samat asiat kuin Irvin Goodman? No nyt täytyy ottaa semmoinen, että minähän olen Antti Hammarberg. Ja mä olen luonut semmoisen tavaramerkin kuin Irvin Goodman, eikö niin? Eihän esimerkiksi Coca-Colakaan ole, ei semmoista kaveria ole kuin Coca-Cola. Kyllä sen nimi on joku muu, mun käsittääkseni. Niin. Eli kyllä ne on niinku kaksi eri asiaa. Mä olen Antti Hammarberg ja Irvin Goodman on se tavaramerkki, mitä mä myyn. Miten paljon Antti Hammarbergin toilauksesta menee Irvin Goodmanin laskuun? Suurin osa meni. Siltä kuulosti, kuinka hyvin te olette perillä Irvinin elämästä? Real. No musta tuntuu, että laulusolisti Joko Jokkeri Reijonen on erittäin kovastikin perillä. No lukemallahan niitä asioita on saanut tietoisuuteen, että... Millainen kuva sinusta, sinulla on Irvinistä? Joo. Millainen tyyppi se on? Kyllä hän oli. Mä luulen, että se aika herkkä jätkä on ollut. Niin. Jopa ujokin. Rooli varmaan jossain vaiheessa jäi Antille päälle. Niin. Et siitä tuli kyllä aika reteen jätkä sen jälkeen. Joo. Me soitetaan tänään Junkkarin Pekalle. Pekka nimittäin on tavannut Antti Hammarbergin, eli Irvin Goodmanin, moneen otteeseen ja tuntee miehen todella hyvin. Ja Junkkarin Pekka kuvailee myös tänään sitten Irvinia. Mutta hei, studioyleisö! Siirretään sitten ensimmäiseen. Menkää soittamaan live-osuuteen ja hetkisen kuluttua sitten kuunnella, kun pojat pistää siellä soittimet kasaan. Ja soundcheckithän on jo tehty. Tekniikka meillä toimii aivan loistavasti. En muista, kuka on tekniikassa, mutta peukku nousi pystyyn. Marko! Joo, Markolla on sellainen paita, että siinä lukee, että Marko. Joo. Eli hetkisen kuluttua sitten. Homma lähtee pyörimään. Ottopojat ja ensimmäinen biisi Irvinia. Missä ollaan, mikä maa? Joku ne voi käydä pesetään. Näin käydä voi, kun kastan jätit soi. Ja nautit tuon paljon lumumpaa. Missä ollaan, mikä maa? Joku meistä veikkaa Espanjaa. Näin käydä voi, kun kastan jätit soi. Ja Cuba Libren pilkka hitaan saa. Si, comprendo. Si, comprendo. Si, comprendo. Si, comprendo. Missä ollaan, mikä maa? Paras ottaa neuvonantajaa. Näin käydä voi, kun kastan jätit soi. Ja muutenkin on tourennompaa.
missä ollaan, mikä maa. Ole antoi hieman osvittaa. Näin käydä voi, kun kastan jetit soi. Ja maidon sijaan kyllä pinton saa. Si, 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 comprendo. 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 Sillä tavalla päästään sitten liikenteeseen. Porukka taputtaa jo. Encorea täällä kyllä varmasti lisää vielä tulee. Eli tänään perjantaina Radio Salmisen taajuuksilla on sitten Irvi Special paikalla, Otto Pojat bändi ja myöskin oikein mukava, hauska yleisö, jota jälleen kerran antaa. Kiitoksia. Selvä. Kiitoksia pojat ensimmäisestä biisistä. Se kuulosti oikein mukava. Miten paljon te olette treenannut noita kappaleita? Itse asiassa nykyään... Vaan pitääkö ne reinoita koko ajan, että pysyy se touchi? Aika vähällä reinillä ollaan pärjätty. Mä luulen, että tuolla keikoilla se paras treeni syntyy. Mun mielestä treenikämpällä voi hioa ja hioa, mutta se on ihan eri juttu sitten mennä keikalle niitä soittaa. Niin, että siihen kun tulee sellainen rutiini, että se... Että niin. Sellainen keikkarutiini, sitä kautta oikeastaan. Niin. Elääkö teidän duunilla? Kyllä, sillä elää, jos on häveliät tavat ja tämmönen spartalainen elämäntyyli. Aa, aplodi. Mikä parta? Elikkä te soitatte aivan loistavasti noita Irvinin biisejä. Käyttäydyttekö te muutenkin samalla tavalla kuin Irvin aikoinaan käyttäytyi? Ei missään tapauksessa. Tämä nykyaikainen musiikkibisnes on... Musiikkibisnes on nykyään niin ammattimaista, että ei siellä paljon se viina siellä lirise siellä takahuoneessa, että se on nykyään keskitytään vaan tekemään viihdettä ja työtä maan parhaalla mahdollisella tavalla. Kyllä. Mika Jaatinen, oletko sinä aistinut noilla keikoilla yhtään sen tyyppistä tunnetta, mitä Irvin ehkä aikoinaan aisti omasta yleisöstä? Pystyykö sitä millään tavalla... kuvailemaan sitä asiaa. Kyllä se on. Vai mentikö jo liian syvään? Se on, varsinkin jos soitetaan jossain semmoisella alueella, missä Irvi on ollut kauhean suosittu aikana jossain länsirannikolla tuolla, niin se, kyllä se niinku aisti esimerkiksi sille, että sillä Irvinille on ollut tilaus ja se, että ne tosiaan ne, se yleisö on niinku halunnut sitä Irviniä ja se on kyllä tavallaan, kun me ollaan niinku tavallaan Irvinin kaksoisolennot sillä tavalla, että ne haluaa sitä, että ei niinku, se on, sillä on tarve ja tilaus sille musiikille. Joksa, toivooko ne paljon biisiä? Toivon biisi, kyllä nyt toivon. Mikä on ehdottomasti suosituin kappale keikon? No, sehän on tietysti tää Rentun ruusu. Okei, ootteko te synny mämmiä pojat tänä pääsiäistä? Ei ole vielä. Ei ole vielä. Mämmi sinä tilata 100 kiloa sitä tänne. Maistusko keikka ihmisille? Niin, talot tarjoaa ruuat. 100 kiloa mämmiä. Kyllä, sitä vähän. Mämmi keitä tiskiin, niin syödään. Okei, mikä on seuraava biisi? Vain elämää. Ei sen enempää. Näin on. Okei, siihen valmistaudutaan. Otto Pojat lähti soittimien luokse ja hetki se tuolla, miltä se kuulostaa tuo vain elämää. Vain elämä, ei sen enempää, myöskin sä tää kohta taakse jää. Vain
päivässä kerran häviää. Vain elämä ei sen enempää, sun muistos koetan säilyttää. Taas syksy on jo lokakuu, lehdet toivikon kellastuu. Nyt aika on vain ero suunnelmaan. Vain elämä ei sen enempää, kun kaikki tää koita ymmärtää. Vain elämä ei sen enempää, näin kesä tää jo taakse jää. Ja syntyy painetta. Muotetaan pienet paavolat, se nostaa mainetta. Ensin vähän hymyillään, mitäs tässä tyyliin hymyillään. Muotetaan pienet paavolat, ja syntyy painetta. Perjantaina ihanan illan tarjoaa Samuli Edelman ja lauantaina stereoita lujemmalle laittaa Maija Vilkkumaa. Parasta pääsiäistä, värikästä viihdettä, tule ja nauti. No, on kello sitten 6:30 ja Irvin spesiaali jatkuu. Pekka Junkkari, terve. Terve, terve. Mitä Forsman? No mitäs tässä duunia pukkas näin pitkälle perjantaille? Mä istun parvekkeella Tarja Halosen kuvan ja kissojen kanssa. Ja no niin. Nautin elämästä. Ja oikein. Kuunnellut tämän Irvi ohjelmaa. Ja joo. Vain elämää ei se enempää. Pekka Junkkari, pitkän linjan journalisti ihmisenä. Sinä olet tietysti tavannut monia kuuluisuuksia, niin myöskin tämän Antti Hammerbergin, eli Irvinin. Mutta ihan ennen kuin tuosta Irvinistä enempää, miltä kuulosti Ottopojat? Ottopojat on erittäin, sanotaanko, kehityskelpoinen bändi. Ja niin kuin sanotaan, että monethan on legendoja elämässä, niin kuin Irvin Kurman, niin tuo Ottopoikien lyömäsoittaja Pepe Kettu, niin se on sekunda jo herätessä. Kiitos, Pekka, kiitos. Joo, ei mitään. Irvin on semmoinen kaveri, mä tosiaan niin aika monta kertaa tapasin Irvinin ja se oli hieno mies ja hyvä, että nyt tehdään elokuvaa ja miestä arvostetaan ja se oli semmoinen kaveri, mitä suomalaiset voi kunnioittaa. Se eli niin kuin halusi tänne elämään. Tehtiinkö hänestä renttu vai oliko se ihan tietoisesti hänestä itsestään lähtenyt? Irvin oli renttu, ei sitä päässä yhtään mihinkään. Se mitä mä tapasin hänestä, sanotaanko
se oli semmoinen 30 vuoden haitari, niin kyllä se aina oli humalassa. Ja, ja ei se yrittänytkään olla mikään semmoinen ihminen kuin tämä yhteiskunta ehkä niin kuin edellyttäisi, vaan hän eli omaa elämäänsä ja nautti siitä. Ja joku siitä oppapoista äsken sanoi, että eräältä tavalla hän oli oma elämänsä vanki. Nauttiko hän siitä vai ei, niin se on sitten semmoinen asia, mistä pitää sitten viisaampia kertoa tulevaisuudessa. Mutta kyllä se Irvin oli se Irvinen oma päällä ja nautti siitä. Pekka Junkkari, millaisen merkin Irvin Kurman jätti Suomen viihde- ja musiikkihistoriaan? Se Irvin on vähän niin kuin ruotsalainen sipuli, että naurattaako sitä kuoria. Hyvä, hyvä. Niin. Oliko sulla vielä lisättävää tuohon? Että oliko vielä lisättävää? Niin on. Voisin ehkä tuosta viimeisestä hommasta, kun Irvin oli Kuopiossa, niin se sattui olemaan oikean aseman tämmönen, oikeastaan niin kuin tämmönen avajaisvihkiäiskeikka sille uudelle talolle, missä tällä hetkellä olette soittamassa. Ja Irvin oli siellä semmoinen kahden kossupullon kumarassa ja sitten hän esiintyi siellä autotallissa. Siinä oli tehty semmoinen juhlatila ja se oli nähtävästi siihen aikaan tai siihen asti niin Kuopion kallein juhla, mitä on järjestetty. Kiitosti just Tuominen. Budjetti nousi sitten aika isoksi. Ja Irvi sitten kävi laulamaan siinä ja legendaarinen John Power eli Juha Valta oli bassossa ja kitarassa oli sitten Martti Kajaan, Varpu Kajaanin aviomies ja Häkä oli sitten rummuissa eli Oravaisen Heikki. Ja ensimmäinen biisi kun tuli, niin Irvi yhtäkkiä lopetti ja sanoi, että hän ei koskaan soittanut noin huonon rumpalin kanssa. Se oli tämmöinen kunnia häkäveen. Kahden kossupullon kumarassa vielä tajus tämmöisiäkin asioita, kun musiikin oikein menoi. Mutta kyllä Irvinissä, jos mä saan vielä yhden jutun kertoa, niin se oli semmoinen homma. Irvin silloin sauva käveli, se värikkää elämänsä ihan viime metrejä ja oltiin tuolla Atlaksessa ja oikeastaan niitä pätkiä, mitä sä äskenkin soitit, niin siellä äänitettiin ja se on muuten Atlas, sama hienostunut suomalainen hotelli, mikä oli kotimaissa filmeissä aika usein ja Tauno Palolo on vieläkin piikki pystyssä muuten Atlas, eräs portsari. Jälkeen oleva portsari kertoo, että Tauno Palo jäi sinne muutaman paukun velkaa ja se on edelleen se lasku jossain se lasku. Onkohan tullut vähän korkoa lasku? Niin, en tiedä yhtään. Silloin kannattaa mennä kyselemään ihan. Niin, mutta me istuttiin silloin Irvinin kanssa koko iltapäivä siellä Atlasissa. Irvin kippasi vähintään tuommoinen 15 iso tuoppi ja sitten soolokeikka oli tuolla 7. suutarissa illalla. Ja meitä oli aika paljon porukkaa mentiin ja mukana oli myös paikallisia muusikoita ja mentiin sitten katsoa, että mikä on Irvinin sen hetkinen kunto. Rento Ruuso oli just listoilla ja Irvini oli jälleen sitten kerran noussut huipulle. Ja, se soitto, Irvini sitten silloin yksin, ei ollut mitään taustabändiä, ei ollut Ottopoikia. Hän itse hoiti Ottopojan omasta tässä bändissä. Ja, tämmöinen asia kiinnitti sitten huomiota muutamien muusikoiden korvissa, tämä kitaran viritys, niin Irvinin kohdalla niin yksikään kieli ei ollut lähelläkään niin kuin sitä normaalia todellisuutta. Ja sitten kun Irvi lähti tauolle sinne keittiöön, niin hän jätti kitaransa siihen lavalle ja legendaarinen Dorf-kitaristi, alkunmyyjä ekonomi Hendrix Korhonen sitten nappasi sen kitaran ja viritti niin sanotusti oikein. Ja hetkisen kuluttua Irvin tuli keittiöstä paukulta ja aloitti sitten illan toisen setin ja se oli sitten En kerro, kun hän joudui naimisiin tuo biisi ja se lähti rullaamaan ja parin tähden jälkeen sitten Irvin yhtäkkiä lopetti ja sanoi Mikki, että kuka pelkävän Savolen on käynyt pistämässä hänen työkalunsa epävireeseen. Se alkoi hirveän viuhe käymään siellä kaulalla, se pääsi kaikki ne nappulat ihan itään ja taakkoon ja sitten oli taas tyytyväinen. Semmoista on, niin kuin Savossa asuminen ja Savossa keikkaileminen, niin se on vähän kuin rottien juoksukilpailu, että vaikka voittaisi, silti on rotta. Hyvä. Kiitoksia sulle Pekka Junkka. Joo, ei mitään muuta jälkeen. Irvinin elämää, jos käytäisi sitten ihan alusta loppuun asti läpi, niin musta tuntuu, että ei riitä meillä aika. Ja ne kaikki tarinat, mitä hänestä liikkuu ja onko sitten osa tosiaan, osa ei, niin niitä olisi kuitenkin ihan kiva käydä oikein ajan kanssa läpi. Spesiaali kiitos muuten sille yleisölle. Se on erittäin aktiivista. Ja lämmittänyt ihan kuin
tämän kevään on aurinko niin mieltä ja sanotaan, että Tuusniemi on siinä mielessä mulle läheinen paikka, että mä ensimmäisen kerran kävin siellä viime kesänä ja niin kuin varmaan Juhani tiedät, niin mä kerron sulle aika yksityiskohtaisesti tiettyjä asioita sitä paikasta. Joo, ei muuta kuin jees Tuusniemi ja jees Ottopojat ja jees IFK. Kiitoksia Pekka ja hyvää pääsiäistä. Hyvä jatkoa. Hei. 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 Sinulla on päällä Radio Salminen, studiossa Juhani Forsman, nyt on käynnissä IFK-ohjelma. Irvin spesiaalia jatketaan. Mutta hei, ennen kuin Ottopojat bändi aloittaa seuraavan kappaleen, niin muistutetaanpa siitä, kun tässä kaikessa hölinnässä on unohtunut se, että Kaija K. on puhelinhaastattelussa kello 19 jälkeen, eli hänelle soitellaan. Ja meikäläinen esittää oikein hauska rappibiisi, ja minä vielä kerran esittelen tämän rap-maikin. Tältä se kuulostaa. Ja minä isken tähän hyytiin sitten semmoisen iskelman laulun, joten aika muista meininkiä riittää. No niin pojat, ei muuta kuin homma käyntiin. Saarelle, eli seutulle lentokenttä työmaalle. Mä lähdin tuolle suositulle matkalle ilman ulkomaan passia. Kun matkalipun sain vain puolesta, oikein kabinetti paunussa. Ja adjutantin kiluniformussa ei ollut matkalla harria. Perillä ei ollut laukun kantajaa, loisto hotellista puhumattakaan. Päivälläkin jouduin pitään pyjamaa, ei ollut nimeä vaan kannoin numeroa 108. Kesälomalle seutulaan, valtion täysi hoitolaan. Suomi on suuri urheilumaa, siis kaikki terveydeksi kuokkimaan. Minä valin teetä ja vanikkaa. Toiset makaa puolen päivän vuoteissaan, kun minä lähden joka aamu kuudelta kuokkimaan. Kesälomalle seutulaan, valtion täysi hoitolaan. Suomihan on... Näin kun on live-tilanne, niin se pieni kierto kuuluu asiaan. Ja kututaan pojat sieltä sitten tähän suuntaan. Ketäs nyt bändistä saadaan paikalle? Joksa sieltä ainakin tänne ja Mr. Kettunen. No niin. Ootteko te niitä suupaltteja teidän bändissä? Ilmeisesti. Jaatinen tulee kohta. Jaatinen on aina myöhässä. Jautsi on aina myöhässä. Hyvä Jaatinen! Joo, hyvä. Kuinka paljon Suomessa on tällaisia bändiä, mitkä soittaa Irvinin tuotantoa? Ei mitään aavistusta. Ei tiedetä kuin kaksi muuta. Sellainen kuin Goodmans ja Irvinin lapset. Aha. Onko teillä kova kilpailu? Ei. Ei tarvi sille. No erottaako teitä millään tavalla? Sitten kuitenkin ohjelmisto varmaan sanoo. Oletteko te kuitenkin parempia vai? Laulella on sen verran iso nenä. Se on hyvin itse asiassa itse en ole koskaan muuten kuullut edes näitä kahta muuta orkesteria, että ei voi vertailla. Voi tehdä tämmöistä. Studioyleisöllä olisi levy, tai siis kappale toi, biisi toi. Toivomassa. Niin. Mites se viuhahdus? Viuhahdus, joo. Järjestyskö semmoinen kappale? Kyllä, se onnistuu. Mites keikkapolitiikka, kuinka paljon te teette keikkaa? Mitäs me keikka, nyt on tehty? Semmoisen 4-6 keikan kuukausivauhdilla tällä hetkellä. Nyt totta kai alkaa taas tämä sesonki iskeä päälle tässä kesällä. Et silloin varmaan enemmän, mutta tällä hetkellä tuosta tammikuusta lähtee jotain 4-6. Löytyykö sieltä yleisön puolelta nuorempaa väkeä? Joo, tai siis jos ei lasketa tätä meidän studioyleisöä. Se on aika jännä sillä tavalla, että...
Me on tehty keikkaa tämmöstä niinku rockiluolista tämmöseen niinku vanhan tanssimusan niinku ravintoloihin. Joo. Ja se vastaanotto ja suosio on ollut niinku ihan yhtä hyvä. Niinku tämmössä ääripäissä kuitenkin, jos otetaan tämmöstä ravintolat, että kyllä se toi Irvinin sanoma melodia musalla. Niin, että se menee niinku nuori ja vanha. Ja nyt otetaan taas tässä välissä, ennen kuin kuullaan sorvakappale, niin pieni pätkä tuosta Pekka Junkkarin tekemästä haastattelusta, eli hän tapasi Irvinin aikoinaan. Nyt kuullaan se, että kuinka syntyi sana häirikkö. No, he ottivat meihin sitten yhteyttä ja ne halusi uuden suomalaisen sanalle juoppo, että se on vähän liian niin kuin, muka brutaali sana siis sillä lailla, että saisiko siihen jonkun semmoisen, löydettäisikö me semmoinen sana, joka olisi niin kuin, vähän lievempi ja joka niin kuin, kuitenkin sitten vetoisi niin kuin itse tuntoon ihmiseen itseensä, eikö niin? No me Meksikossa kanssa funtsattiin semmoinen pari päivää ja pistettiin kirjaimia järjestykseen ja saatiin sitten sana häirikkö ja teimme ehdotuksen sitten heille, että tämmöinen sana me löydettiin, että muuta sanaa me ei keksitä, että tämmöinen olisi. No meni viikko sitten ne funtsas siellä niiden, niillähän on ne isot palamerit siellä, ne funtsas sitten ja sieltä tuli ilmoitus sitten, että okei. Näin syntyi siis sana häirikkö. Ja onko Otto-pojat valmiina? Hyvä. Ja nähtävästi seuraava kappale on Viuhahdus. Otto-pojat livenä Radio Salmisen taajuuksilla tänä perjantaina. Kun on JFK-ohjelma. Sänkyyn eilen saattelin sun. Silloin paikas löysikin mun. Ilman vaatteitain, painas puku aivan kannoillain. Se oli viuhahdus, karmea öinen tosi viuhahdus. Nauranut en, se oli viuhahdus. Yhdessä vain paljas pylly juostessa yli, kun mä viuhasin. Alkuun kiersin korterin vaan. Aivan kannoillain se on viulahdus, karmea eilen tosi viulahdus, nauranut en, se oli viulahdus, yhdessä vain paljas pylly juostessa yli, kun mä viulahdin. Kantaan vielä pollarin sain. Kättä päälle naurahtain. Se oli viuhahdus, karmea eilen tosi viuhahdus. Nauranut en, se oli viuhahdus. Yössä vain paljas pylly juostessa yli, kun mä viuhahdin. Se oli viuhahdus, hei, hei, hei. Viuhahdus, nauranut en, se oli viuhahdus. Yössä vain paljas pylly juostessa yli, kun mä viuhahdin. Sillä tavalla se oli viuhahdus ja Otto-poja. Hyvä. Kyllä. Ja sitten otetaan pieni keskustelutuokio tähän väliin ja kohta meidän Irvin-spesiaali alkaakin loppua tältä perjantailta. No bändiltä aina kysytään sitä, että teettekö te levyä?
Vai joko ne biisit on jo levitetty niin monta kertaa, että niin. Uskaltaako niitä edes mennä tekemään? En mä tiedä. Mä oikein, onko sinne mitään järkeä? No. Ei välttämättä. Mutta onhan jotkut bändit tehneet näitä niin. Cover-biisistä. Mutta kuten sanottu, niin alkuperäisetkin on ihan jees. Ei meillä sillä tavalla, meidän bändi lähti siitä, että meistä hauska soittaa Irviniä. Me lähdettiin ihan rehellisesti siitä, että meistä oli vaan mukava soittaa Irviniä. Tää on vaan paisunut tämmöksi, että sit on tullut osittainen niin puolinainen ammatti jo tästä soittamisesta. Et ei ole niin semmoisia pitkän tähtäimen kalseita bisnessuunnitelmia tässä mielessä. Joko teillä on semmoista havaittavista, että teitä revittää joka suuntaan ja kaikkea tämmöistä muuta? Ei, emännät no, korkein. Enemmän saisi repiä niinkö. Niin. Mutta onko siinä hei sellainen juttu sitten, jos homma lähtikin aika hyvin menemään eteenpäin, että voiko käydä niin, että se itse juttu unohtuu, eli se juttu, minkä takia te juuri soitatte sitä Irvinin tuotantoa. Eli teistä lähdettäisiin esimerkiksi tekemään Irvinin musiikin jatkajia tai niin poispäin. Eli joku niin sanotusti kekkaisi teidät. Menisikö, niin. Menisikö se överiksi silloin vai pitäisikö se säilyt? Mennä. Mutta ehkä se on pidettävä jokaisen itsensä kurissa sillä tavalla, että kuitenkin tämä on meille sillä tavalla ammattimaista hommaa. Siltä, että me halutaan tehdä tätä niin kuin hyvin ja sillä tavalla ilman semmoista tyhjenpäiväisiä rock'n'roll-tähtimeininkiä ja muuta. Me ollaan vaan tämmöisiä musiikin työläisiä ja pitää se pitää silloin mielessä, että jalat koko ajan maassa ja tehdään vaan homma mahdollisimman hyvin. Mä en sano miehet, jotka puhuu rehellisesti. Se tuli selväksi. Kiitoksia koko bändille ja ennen kaikkea Markolle, joka tuolla hoiti tuota. Marko! Hänen tekniikassa. Ja kiitoksia hei koko bändille ja ennen kaikkea sitten näille suupalteille, Mika Jaatiselle, Kettusen Pepelle ja Joksalle, Reijosen Joksa. Ja teillä on sitten keikka tänään. Aivan, me ollaan tänään kapteeni Koukussa Varkaudessa, että Tere tulemasta kuuntelemaan. No niin. Mikä on viimeinen biisi, mitä kuunnellaan? Biisin nimi on Haistakaa paska koko valtio vaan. Jee! Jahas, eikö tämmönen veto tähän loppuun sitten. IFK-ohjelmahan jatkuu heti kello 19 jälkeen, normaalisti kello 20 asti. Seuraavalla tunnilla tulossa muun muassa Juhani Forsmanin rap-esitys. Ja sen lisäksi soitetaan Kaija K. Mutta nyt siis vielä kerran Ottopojat. Haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Ja muutenkin touhu tuntuu holtittomalta. Kaikki pitäis kerralla erottaa. On siinä meillä omituinen sakki, kaikki sitä johtohommiin pääseekin. On nyt jo tyhjä joka jätkän takki, mutta verotus vaan jatkuu hurjemmin. On aivan turhaa enää tehdä työtä, verrat viemät kotopalkan kuitenkin. Saat viettää monta unetonta yötä, herrat teki elämästä helvetin. Haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Ja muutenkin touhu tuntuu holtittomalta, kaikki pitäis kerralla erottaa. Lakeansa lyödä, sillä ei ne niitä koske kuitenkaan. On hauskaa edustaa ja lounaat syödä, kansalaiskin kustantaa kun hummaillaan. Ja kun on verorahat kaikki juotu, kansa kyllä pikkuvipin järjestää. Vain päätös niin on lisävero luotu, sillä lailla kassa huolet selviää. Haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Ja muutenkin touhu tuntuu holtittomalta, kaikki pitäis kerralla erottaa. Ja haistakaa paska koko valtiovalta, ette osaa muuta kuin verottaa. Ja muutenkin touhu tuntuu holtittomalta, kaikki pitäis kerralla erottaa. Haistakaa paskaa! Joo.
Näin siis Otto-pojat lopetti tältä perjantailta oman session ja Irvin spesiaalia päätellään. Kuunnellaan mielenkiintoinen loppukommentti Irvinistä. Tämä on Pekka Junkkarin sanonut. Tänään on puhuttu Irvin Goodmanista, miehestä, jonka musiikin ja sanoman moniselitteiset säikeet ovat herkästi kosketelleet suomalaista ihmistä. Ja se, että Irvin on edelleen suosittu, kertoo suomalaisesta sydämen vieraanvaraisuudesta silloin, kun sitä koputellaan rehellisyydellä ja vilpittömyydellä. Huiput esiintyvät Ulkonosairit.